Mitä löytyy kauppakassista video on tällä kertaa tulossa. Katsotaas. Tuolla on muuten läski, mikä tuli kanssa tänään, mutta vähän aikaisemmin. Mutta nyt maitoa on tuotu. Se on aina hyvää ja terveellistä. Sitten ostettiin valmis huokia. Jauhelia, kastike ja muussi. Näitä taisi tulla 2 kappaletta. Forssan City Market oli reilu ja myi näitä euron kappaleita. Sitten on polokna. Spaketti. Herkku ja herkku. Ja sitten siellä on vielä... Jaa, kanaviilokki olikin tää yksi näistä. 3 näitä tuli yhteensä. Eurolla tosiaan sai semmosen boksi. Sitten... Mehuakin pitäisi olla 3 tuossa toisessa pussissa. Tässä. No. Kurkkumaatista. Sitten on Stimpylle 7. Kausi ihan innostuu. No juu, Stimpy saa siitä kohta 7 isosti. Stimpy on 7-kissa. Kanan munia, toivottavasti ne on säilyneet ehjänä. Tuon matkan verran ei ainakaan vuoda. Ja sitten... Tässä on mihu. Löytyy toinenkin mehu. Tai oikeastaan 3, kun tuossa on 1. Menes nyt sinne. Menen nyt sit vaikka noin. Jos muuta. Sitten on lohta, jonka sai 30%, mutta se ei ole aidosti 30%. Se vaan lätkästiin tohon, että se sai vähän halvemmalla. Sitten Saariosen jauheliha pizzaa. Todella hyvää. Ja sitten taisi tulla... Joo. Atrian jauheliha pizza. Mä sanon sitä itse räkäpallopizzaksi, kun ne näyttää sellaiselta räkäpalloilta ne NS-jauhelihat, joita tuossa on. Tällaiset ostokset tuli tällä kertaa. Näihin kuviin. Ja läskisiin tunnelmiin. Kautais tuolta vielä vähän paremmin. Tuossa on päällä 8 kiloa läskiä. Hyvä läski, siinä se on sulamassa. Joo. Pistetään toi pussi tohon tolleen vielä, että se, jos sieltä jotain tulee, niin ne jää sit tonne. Jes. Tältä se tällä kertaa siis. Uudelleen näihin kuviin. Vaikka pilttiin.